No niin, suihkun jälkeen Vaanina Melon Sour Pale Ale. Tässäkin on käytetty Philly Sour Yeastia. Huella Melon humalaa. 4.5330, Kennel Brewerilta tämäkin näin mä. Nekin nyt sitten mennyt tähän Sour-linjalle, niin kuin toi edellinen. Mikä on vähän sääli, niin noin rauhoittunut sen kanssa muuten. No nyt tässä on tämmönen tiskiveden värinen keltainen. Kai se on meloni. Sellainen pieni happamuus, ei tappava. Joo, ihan viihdyttävä juoma, semmonen sitruunamehu. Henkinen. Mutta ehkä vähän meloniota maistuu sitten enemmän. Virkistävä kesäjuoma. 3/5.